Terve. Tukehtuu edelleen. Pientä videon pätkää. Tuli tuollainen ostettu. Pieni kaasujutska. Ei paina paljon paskaakaan, mitä tässä luki. Oliko 100 grammaa. 100 grammaa ja sitten tässä luki, että tuo... Mitä tässä oikein lukikaan, kun ei näe. Litra vettä 3 minuutissa vähän päälle. Lämmittää. Joo. Siinä onkin komia kotelo. -360 astetta. Mitä se sitten tarkoittaakin? Joku viisaampi voisi kertoa. Luultavasti lämmittää sen alan, eli ympäri asti. En ole varma. Miten ne nyt muutenkaan? Oi, oi, oi. Se on niin pieni ja huter. Hieno väri tuo. Täällä on joku ohjeekin. Musta ei saa mitään selvää vaan. Ei nää ollutkaan ohjeet, kun nää oli varoitus. Ei tarkemmin. Ei lainkaan. Ei saa käyttää sisällä. Ei missään sisällä. Autoissa, ei veneissä. Ulkona vaan. Kattokaa nyt, minkä mennä tää pullo on. Tää on mun ensimmäinen mun kaasujuttu muuten. Onpa tämmösiäkään ennen näitä lainkoa. Puolet pois tästä kiposta. On vaan muuten kauhean kippu. Sitten mä ihmettelin tota juttua, kun tää oli tarjouksessa. Ja... Täällä on 6, mitä 90 vai normaalista. Ja sitten siinä lukee, että 2 euroa. Ainakin mun nähdäkseni ihan selvästi siinä lukee sillä tavalla. Sitten täällä kauppalapus lukee kumminkin jotakin ihan muuta. Terveisiä vaan sinne XXL. En tiedä tarkentaako yhtään mitään. On joku 5 euroa vai mitäs täällä lukee. Joo, 5 euroa. Yhteensä nää oli sitten 22. Että... Tämä maksoi 17 euroa tämän polti. Eli se levii tuohon normaalisti. Sitten mä huomasin, mikä ongelma täällä on. Tai se varmaan ongelma on. Tässä ei ole sytytintä lainkaan itsensä. Täältä säädetään vaan kaasu. Kaasun virtaus tästä näin. Tääkin on kyllä aika ihmeisen tuntunut. Näkee sitten mitenkä pelittää. Joku vissi joskus sanoi, että kannattaa aina irrottaa purkista, että ei näihin voi luottaa näihin säätimiin. Mut me testataan tää joku päivä, tehdä vähän ruokaa tällä joskus vaikka. Siihen menee kuitenkin aika. Se näyttäisi jotakuinkin täältä. Tuohon nyt vähän voi, en mä viitti korkata tota rikki, mutta... Tietysti pihahra hukkaa. Se näyttäisi tältä. Siellä on varmaan näitäkin keittimen käyttäjiä on paikalla. Luulisin ainakin. Niin juu, ja sit kiitos tilaajille ja
uusilla ja vanhoilla, kun siinä on taas uusiakin. Niitä tarvitaan vielä hirveästi, että saatais homma pelittämään. Homma pelittää oikein kunnolla. Mutta eiköhän tää ole tässä. Mä luulen niin. Komia se on. Sitä se myyjä vähän kyllä sanoi, että tää ei ihan niinku kohdista tätä kunnolla tätä liekkiä, mutta katsotaan se sitten, kun saadaan kattila päälle. Tsemppi.